Jatkoerää on pelattu vain 46 sekuntia, kun kolme edellistä ottelua katsomosta seurannut tapparaikoni Ville Nieminen ratkaisee ottelun. Teemu Aalto syöttää ja Nieminen kauhoo maalin edustalta kiekon verkkoon. Tappara voittaa 2-1 ja etenee välieriin otteluvoittoin 4-2. Kyllähän tässä ollut raskas viikko. On joutunut miettimään monia asioita. Ruokakaupassa menet maitohyllylle, niin vähintään 10 ihmistä tuijottaa, joka toinen tulee kysyä, miksi et pelaa. Raskasta se on. Tänään tultiin tähän peliin, mä tulin sillä asenteella, että tämä on elämän tärkein peli. Pelikanssi pisti meidät niin koville, että aina kun tämmöisestä pitkästä pelisarjasta pitäisi nauttia matkana. Matkahan tämä oli, mutta me ei pystytty nauttimaan maisemista. Kahden perättäisen tappion rasittaa.